It's on the wrong. No hei Ollis. Mahtava, mahtava tilaisuus takana. Mikä on fiilis? Tuo levollinen fiilis. Joo, siis oli hieno tunnelma. Porinaa. Musiikkia ja uusia tuttavuuksia ja tuntemattomia tyyppejä ja vanhoja kavereita. Ja siis tältä niin palata myös oman yrittäjyyden ihan alkujuurille. Siis tässä niin pöytäkeskustelussa löytyy niin kaiken lähtöpiste, että kaiken alkupiste alkoi hahmottumaan, että mikä on johtanut mihinkin. Mikä se kaiken alkupiste on? Ja siis se sijoittuu tuonne ainakin Varsinais-Suomen seutuville 90-luvulle ja sinne jonnekin mökkireissuun. Tälle, missä minulla ei ole ollut osa-aika-arpaa, mutta siis tässä tämä on niin kuin kaaosteoria, että kun jossakin joku menee mökille Varsinais-Suomessa, niin sitten niin kuin Olli Steppänen perustaa yrityksen Kajaanissa. Tämä yhteys. Kyllä. Niin kuin, koska aivan tietää, että pitää olla pasilmat auki ja niin kuin rohkeasti nähdä niitä mahdollisuuksia. Kyllä. Hei, kerro vielä meidän videon katsojille, että mitä täällä oikein, mistä oli kyse, mitä tapahtui? Ai mikä tää oli? Niin, mikä tää tilaisuus oli? Sitä me, siis... me unohdettiin kertoa tässä alussa. Tässä on niin liiketoiminta suunnitelma roskakoriin. Ne on laitettu nyt roskakoriin ja sitten pääsee jokainen toteuttamaan sitä omaa juttua niin omalla tavallaan, eikä kaavamaisesti. Ja, että julkistettiin nyt juuri julkaistun kirjani, painosta saapumista ja valmistumista ja sitä sen urakan päättymistä. Kyllä. Hei, onneksi olkoon. Kiitos. Vielä kerran. Sä kysyit tuolla hyviä kysymyksiä, dikkailin tästä talk showsta. Mun mielestä vedit erittäin hyvin sen. Ja, halusin samassa hengessä kysyä sulta, että ootko missä välissä meidän luovuttaa tässä omalla yrittäjäuralla? Tai minkä... siis mulla on kyllä ollut, kun mä kysyin siinä talk showssa muutamilta, että onko se halunnut luovuttaa, onko tuossa se hetki, ja vastaus, että ei. Että aina kun menet eteenpäin. Kyllä mulla täytyy sanoa, että on niin kuin muutamia kertaa ollut semmoinen niin kuin fiilis, että ei perhana, että tuleeko tästä yhtään mitään. Että, mutta sitten siinä on tässä just semmoinen, niin kuin siinä, että ei ole luovuttanut. Niin oikeastaan iso juttu on ollut se, että kun on ympärillä ollut ihmisiä, kenellekään ensinnäkin kertonut siitä, mitä aikoo tehdä, niin sitten ei ole vaan pokkaa ollut, että pokka ei ole pitänyt sanoa niin muille, että ei minusta ollutkaan siihen. Ja se on sitten aina niin kuin saanut sitten kuitenkin yrittämään vielä kerran, koska siis siitä mun mielestä niin kuin yrittämisessä on kyseessä. Siis se, kun monet sanoo, että pitäisikö se nimi muuttaa, että pitäisi puhua onnistujasta tai menestyjästä tai tekijästä. Mutta siis yrittämisen idea on just siinä, että sä et aina onnistu, vaan sun pitää niin kuin yrittää vielä kerran. Niin, vielä uudestaan. No, nousta ylös ja tehdä se epävarmuuden kanssa päivittäin niin, töitä. Ja sitten siinä, että, just tässä, että jos sä niin ajattelet, että sä oot onnistuja, niin sitten sä vaan yrität koko ajan onnistua. Ja kun sä epäonnistut, niin se lannistaa. Se niin vie sitä niin kuin fiilistä. Sitten, jos sä koet, että sä oot tekijä, niin kuin monet yrittäjät niin ajattelee, että on tekijöitä, niin se on, vaan tekee, eikä ajattele hirveästi, että mitä tässä niin kuin mahdollisuuksia ympärillä. Mutta siihen yrittämiseen liittyy se, että sä tartut mahdollisuuksiin. Ja joskus se niin kuin ovi ei aukea, tai se on lukossa, tai sä yrität avata sitä väärään suuntaan, tai muuta. Ja monet siis on vaan siitä, että pitää vaan niin kuin myös vaan koputtaa siihen oveen ja katsoa, että kukkuu, että mitä siellä voisi olla. Kukkuu, kukaan oven takaa. Hei, asiakas siellä koputtelee. Knock, knock. Joo, mä mietin, tai itse omaa yrittäjäuraani, niin mä mietin, että siis vanhemmille mä oon ennen kaikkea ehkä vastuussa, koska he on kaikista eniten tätä mun yrittäjäuraa tukenut. Että, ja sit mä aina isälle ja äidille sanon, että vielä mä uskon tähän yritykseen. Että, vaikka äiti aina joskus vinkkailee esim. Intotalon avoimista työpaikoista, että nyt olisi hyvä yritysvalmentajan paikka auki. Se on just tuossa, äidit ja iskät on kyllä niin kuin tärkeässä roolissa niin yrittäjien. Itsellekin, että en mä kyllä sitä ihan ensimmäisenä uskaltanut äitiä kertoa, että olin perustunut yrityksen. Että se alkoi vaan kysyä, mä asuin siellä vielä kotona. Ja alkoi tulla niin kuin firman nimellä laskuja ja muuta. Ja sitten se niin kuin kainosti kysyi, että mikä tämä juttu on. Ja että mä oon perustunut firman. Mikä se firman nimi oli se ensimmäinen? Se firman nimi oli siis iMe Network.
Aha, se oli sun firma, se ihan toiminimi? Joo, se toiminimi oli. Okei. Okay. Siis siitähän se tulee, siis se tulee, firman nimi tulee, siis se oli AIM, oli se, mikä oli alun perin piti olla se nimi, mutta se ei koskaan mennyt läpi. Vähän niin kuin CIS hengessä. Niin, kyllä, kyllä. Siis, kun, siis hienot yritysnimet on IBM, CIS, AIM, JOT, näin pois. Pitää olla, niin, mulla oli tää, että siis yritysnimeen pitää olla niin kolme kirjaiminen. AIM. Siis sinnekin oli tää, että se oli kun Alder, kun sukunimi on Leppänen, niin Alder on Leppä. Sitten Alder Innovative Marketing. Innovatiivista markkinointia, mutta se nimi ei koskaan mennyt läpi. Mutta sä varmaan tuon Alder Innovative Marketing saanut läpi kuitenkin, jos sä sen saanut. Ai sä et saanut sitä koko nimeä läpi? En saanut, koska Alder oli eris nimi ja sitten mun nimi ei ole Alder. Okei. Tarkat säännöt. Ja sitten mulla oli kaveri, Tomi, joka oli perustanut oman firman, ja se sanoi siis vuonna 2000, että hei Olli, että tää kuule, että niinku verkostoituminen on kuullut kovaa sanaa, että hänen nimeltään yrityksen nimi oli TT Network. Laita siihen se network perään, se on kovaa sanaa. Ja niin sitten se meni läpi, mulla on AIM Network. Mä oon yksi hirveimpiä nimiä, mitä voi olla. Mutta siis sitten, että sitä tähtäin se verkostot ja verkostoituminen, siis sitäpä sitä aluksi vaan tekikin. Se oli, ja sitten se jännä huomaa, että taas tässä niin tämä sanoen voima, että vaikka siis se oli ihan sattuman kautta tullut se nimi, mutta silti mihinkä se johti, niin siihen, että nyt se mun bisnes on perustunut ihan vaan pelkästään verkostoihin ja verkostoitumiseen ja siihen, että haettu avoimesti erilaisia mahdollisuuksia tehdä yhdessä eri tahoja ja tyyppien kanssa töitä. Kyllä, kyllä. Hei, joo, niin mä mietin, että omakin siis tavallaan tehdään samalla alalla duunia, että se kyllä perustuu siihen, että sä tunnet ihmisiä. Ja niin. Ja sitten sitä kautta niin kuin susta on sanottu monesti, että sä päässä raksuttaa ja soitat muutamalle kaverille ja sitten se homma hoituu, kun tulee joku haaste. Se oli niin loistava tuossa, mitä Järvilä Lauri sanoi, että yrittäjän salainen ase on puhelin. Kyllä. Kun tulee niin kuin tiukka paikka, niin sitten pitää soittaa. Kyllä. Se on niin mielenkiintoista. Ehkä se on niin kuin hyvä esimerkki, että tulee aina semmoisia kyselyitä, että löytyykö sulla sen ja sen puhelinnumeroa tai muuta, että kun ei löydy Fonectasta, niin sitten oliko se voisi. Kyllä, kyllä, hyvä. Hei, tästä vielä tämä kysymys sama, että mitä sä haluat yrittäjänä nähdä? Mitä sulla on niin kuin maalit tuolla tulevaisuudessa? No ei, siis se kansainvälistyminen, se on se juttu, mikä IT innostaa. Miksi kansainvälistyminen innostaa sun? No siis, tämä oli niin hyvin, tuossa oli kun Sariko Janni sanoi, että, siis se on, että ei ole muuta bisnestä kuin se, että oman kylän bisnes tai globaali bisnes. Että niin kuin vielä siitä niin kuin oman kylän bisneksestä oikeasti nousta globaaliksi. Ja niin kuin siinä, että usko, että meillä täällä Suomessa on annettavaa ja kerrottavaa ja jaettavaa. Ja miten sitten taas sitä kautta pystyy vaikuttaa muihin ihmisiin ja näkee sitä kasvua ja onnistumisia ja upeita tarinoita. Ville, sinä olet yksi semmoinen, mikä on aina niin kuin sydäntä lämmittää. Siis nähdään se, että kun on nähnyt sitä niin kuin uraa, että niin kuin sinunkin on tutustunut silloin, kun olit vasta lukioikäinen. Tai 14 itse asiassa varmaan, 14. Koska 99 me on nähty, eikö niin? Perhana. Ja sitten mä oon nyt 28 täytä, ei kun 29 täytä, että mä oon puoli... Yläasteella tavattu, siis se on, en olisi uskonut tässä, että ei voi koskaan tietää, mitä tulee. Sitten niin näkee sitä tarinaa, miten ihmiset niin lähtee sitä omaa juttua viemään eteenpäin. Siis että on saanut olla siinä mukana, se on se kaikista hienoin. Kyllä. Hei, kiitos. Olis vielä, haluatko lähettää, tai mihin lähetetään terveys tähän loppuun? Millä että kaikille yrittäjille. Kaikille yrittäjille. Yhdistää yrittäjille suunnittelijoille pohtiville. Joo. Että ei muuta kuin intoa ja rohkeutta. Joo. Tarttukaa tekemiseen. Okei. Soittakaa puheluita. Hyvä, hyvä. Kiitos. Kiitos.